en siitä hylännyt. Ai jaa. Joo. Se on kyllä ihan hyvä. Mä muuten pääsin sinne vaihtoon. Ai, hyvä. Oli ne bileet eilen kyllä aika hyvät. Joo, me oltiin siellä. Joo, oli tosi kivaa. Sä et muuten ollut siellä eilen. Joo, mua ei kutsuttu. Ai, mä luulin, että kaikki kutsuttiin. Ne on muuten viikon päästä ne tuparit. Mä en yhtään tiedä, mitä mä pistän päälleni. Juu, mäkin voisin tulla sinne. Mä ajattelin, että mä olisin huomenna katsoa jotain uutta mekkua. Joo. Olisi kiva saada joku uusi. Mä en kyllä tiedä, miten mulla riittää rahat. Yritä! Tee! Tee jotakin itsellesi. Lähde kävelylle! Yritä edes! Liiku siis vähän! Mä en yhtään tiedä, miten mä laitan hiukseni. Joo. Se on oikeesti kiva olla siellä tosi nättinä ja Niinpä niin, joo. mä en tiedä oikeesti yhtään, kun joku ei panosta. Niin en tiedä. Sellaisena kuin mä oon. Ois niinku... Niinpä. Mä oon hyvä sellaisena kuin mitä mä oon. Joo, laitan vaan. Mä oon hyvä sellaisena kuin mitä mä oon ja mitä mä teen.